Kesäkuun 16. päivä 1904 torstaisena aamupäivänä Suomen kenraalikuvernööri Nikolai Bobrikov saapui Suomen senaatin talolle eli nykyiselle valtioneuvoston linnalle. Hän oli tullut paikalle johtamaan Suomen senaatin istuntoa ja kun hän astui rakennuksen sisälle ja lähti kokoontumispaikkaa kohti, niin hän tuli portaikkoon. Toisen kerroksen porrastasanteella odotti mies nimeltä Eugen Schauman, joka otti esiin Browning-pistoolin. Hän astui Bobrikovin eteen, ampui tätä 3 laukausta kenraalikuvernöörin rintaan. Sen jälkeen hän perääntyi ja ampui 2 kertaa itseänsä sydämeen. Schauman kuoli vammoihinsa käytännössä heti. Nikolai Bobrikov horjahteli senaatin istuntosaliin, jonne hän istahti. Sieltä hänet kiidätettiin kotiin ja sen kautta sitten kirurgiseen sairaalaan. Kenraalikuvernööri kamppaili elämän ja kuoleman rajalla ja menehtyi seuraavana yönä. Mistä tässä poliittisessa murhassa oli kyse? Mistä tässä ehkäpä Suomen historian tunnetuimmassa poliittisessa murhassa olikaan kyse ja miten tähän oli tultu ja mitä siitä seurasi? Jotta voimme ymmärtää tapahtunutta, meidän on ymmärrettävä sitä historiallista kontekstia, jossa näin kävi. Kenraalikuvernööri Bobrikov oli murhan tapahtuessa ollut jo vuosia Suomen kenraalikuvernöörinä ja hän oli tämän virkansa saanut vuonna 1898. Bobrikov oli monella tavalla niin kuin Venäjän vallan kasvot. Ja toisaalta sitten niin huomioarvoissa on se, että kun Nikolai Bobrikovia oltiin nimittämässä Suomen kenraalikuvernööriksi, ja hän oli esittänyt keisarille tällaisen mietinnön tai muistion, jossa hän oli esittänyt sitä, että tällainen lähestulkoon 2 valtion järjestelmä, että se on kyllä tullut tiensä päähän. On syytä ryhtyä yhtenäistämään Venäjää ja Suomen suuriruhtinaskuntaa, eli käytännössä hallinnollisesti ryhtyä tekemään Suomesta enemmän ja kiinteämmin Venäjän osaa ja siinä mielessä niin kuin tuoda se venäläinen hallinto Suomeen. Ja toisaalta sitten on kohdistettava Suomeen sellaisia toimenpiteitä, joilla edistetään Suomen venäläistämistä. Suomessahan oli ollut tämän suuriruhtinaskunnan aikana hyvinkin tämmöinen, voisi sanoa, että kansallisen heräämisen ajanjakso ja monietnisessä, monikielisessä Venäjän valtakunnassahan 1800-luku oli vuosisata, jolloin ryhdyttiin toimeenpanemaan ihan tällaisia niin kuin systemaattisia venäläistämistoimia. Ne olivat aikaisemmin osuneet muille alueille, ensimmäisessä vaiheessa erityisesti muille slaavilaisille alueille, Ukraina, Valko-Venäjä, Puola, mutta nyt oli sitten Suomen vuoro. Ja kun sitten Bobrikov ryhtyi työhönsä, niin hyvin nopeasti hänelle kävi selväksi, että sellaista hallinnon sisäistä kitkaa on paljon ja Suomessa sellaista niin kuin passiivista vastarintaa herättävät nämä toimet, että kun ryhdytään johonkin, niin ei oikein saada päätöksiä toiminnaksi, kun järjestetään sitten Suomessa ensimmäiset kutsunnat, jossa miehiä otetaan asepalvelukseen, ei Suomen omaan sotaväkeen, vaan Venäjän keisarillisen armeijan, niin yli puolet miehistä ei ilmaannut edes kutsuntoihin paikalle. Ja tämä tämmöinen kitka ja vastahankaisuus, mitä oli, niin tämä osaltaan pakotti Bobrikovin siihen, että hän otti yhä aktiivisemman roolin siinä ja 1903 hän sitten vaati, että hänelle täytyy antaa diktaattorin valtaoikeudet, jotta hän pystyy toimeenpanemaan näitä vaadittuja toimenpiteitä, koska Suomessa oli hyvin vahva tämmöinen perustuslaillinen ja tasavaltalainen hallinto, ei tasavaltalainen, vaan siis perustuslaillinen hallinto rakentunut, että hommat hoidetaan niin kuin lakien mukaan, säädösten mukaan ja tiettyjen proseduurien kautta. Bobrikov halusi pistää mutkat suoriksi ja saada hommat toimimaan. Hän pyysi diktaattorioikeuksia, jotta pystyi itse tekemään merkittäviä päätöksiä, ja hän saikin ne oikeudet. Hän oli siis Venäjän hallinnon kasvot, mutta myöskin se työrukkane, joka laittoi sitten toimeen toimenpiteitä. Pian Bobrikovin saapumisen myötä sitten alkoi niin sanottu ensimmäinen sortokausi, joksi kutsutaan vuosia 1899–1905. Nämä starttasivat monellakin tavalla niin sanotusta helmikuun manifestista.
Tämä ensimmäinen sortokausi näyttäytyy Suomen näkökulmasta sellaisena, että nyt niin kuin Venäjä on pettänyt ne lupaukset, mitkä aikana on annettu, kun Suomesta tehtiin autonominen suuriruhtinaskunta, ja että nyt tässä on ikään kuin tämmöinen vallankaappaus käynnissä. Ja kun katsotaan tätä ensimmäistä sortokautta, niin siinä oli pitkä liuta tavoitteita, joita venäläiset ryhtyivät ajamaan, ja niistä osa sitten myöskin vaihtelevassa määrin toteutui, mutta siihen mitä täällä ryhdyttiin tekemään, niin esimerkiksi Venäjästä tehtiin hallintoon virallinen kieli, toki se siirtymä nyt ei välitön ollut, venäjän kielen opetuksesta ja opiskelusta tehtiin pakollista kouluissa, venäjän kielen asemaa vahvistettiin, samoin Venäjällä asuville venäläisille annettiin sitten oikeus näihin Suomen virkoihin, tässä oli ollut sellainen raja, joka oli oikeastaan vain yhteen suuntaan ollut auki, Suomen oma raha piti lakkauttaa, Suomen sotaväki piti sulauttaa keisarilliseen armeijaan ja aloittaa asevelvollisten kokoaminen. Sitten Suomen suuriruhtinaskunnan alueella hallintoa uudistetaan, luetaan suomeksi, siis muutetaan enemmän Venäjän hallinnon kaltaiseksi ja kytketään sen osaksi ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli sellaiset toimenpiteet, mitä monilla alueilla oltiin jo vuosikymmeniä toimeenpantu ja viety loppuun saakkakin, niin tulivat nyt todenteolla Suomeen. Suomalaiset jakautuivat sitten tässä nyt oikeastaan 3 ryhmää, olivat tällaiset myöntyväisyyslinjalaiset, jotka ikään kuin oikeuttivat ajatuksensa sille, että hyväksytään nyt nämä tosiasiat, että Suomi on osa Venäjän keisarikuntaa ja sillä hyvä eikä ole nähtävissä mitään skenaariota sitten siinä, että tilanne toiseksi muuttuisi, jolloin vähimmällä vahingolla selvitään, kun ryhdytään myötämielisiksi ja toimitaan osana keisarillista hallintoa, ollaan uskollisia alamaisia ja sitä kautta kenties saadaan sitten sitä suotuista kehitystä aikaiseksi, kun ei ryhdytä sitten ämpyilemään. Mutta sitten oli väki, jotka sitten olivat valmiita tällaisen passiivisen vastarintaan, eli siihen, että esimerkiksi vaikkapa nyt siitä esimerkkinä se, että vaikkapa kun tulivat nämä kutsunnat, niin ei ilmaannuta paikalle, kun pitäisi sotaväkeen astua, tai vaikkapa virkamiehet eivät sitten toimeenpane hallinnon määräyksiä, joita katsotaan tämä ikään kuin tämän vanhan käytännön näkökulmasta ei toivottuna tai jopa laittomina, ja haitataan sitä hallinnon toimintaa ja niin edelleen, ja toivotaan sitten tämmöisillä rauhanomaisilla keinoilla ja passiivisella vastarinnalla ja mielenilmaisuilla, että saadaan niin kuin huomiota, ja se keisari sitten huomasi tämän Suomen tilanteen ja puuttuisi siihen. Suomessa oli itse asiassa aika vahvaa ajattelua, mitä muuten voisi sanoa, että ylipäätään Venäjän valtakunnan alueella tänäkin päivänä vielä niin kuin nähtävissä, että ajatus siitä, että se keisari kyllä on itse asiassa hyvä tyyppi, mutta että tässä nyt menee vähän homma hutelikkoon, koska keisari nyt ei ihan tiedä, että mitä täällä alemmalla tasolla tapahtuu ja mitä ne sitten nämä hänen määräämänsä johtajat tekevät. Ja oli ajatus siitä, että kyllä se keisari Suomea ymmärtää, kun sitten ollaan siivosti ja tuodaan ne näkökulmat esille. Mutta sitten oli myöskin tahoja, jotka olivat valmiita niin kuin aktiivisen vastarintaan ja sellaiseen, mitä Venäjän hallinnon näkökulmasta voidaan kutsua sitten terrorismiksi. Eli tämä tällaisen toimintaan sitten kytkeytyviä ryhmiä alkoi Suomeen myöskin syntyä ja näistä ehkäpä radikaaleja oli tämä Suomen aktiivinen vapautuspuolue, joka toimi vuosina 1904-1908 ja se vastusti venäläistämistoimia, vaati itsenäisyyttä, siis tämä oli tuossa vaiheessa vaikka ei joku vähän yli 10 vuotta siitä, että Suomi julistautuu itsenäiseksi, niin tämähän oli ihan kuitenkin sellaista fansuttelua, että miten tämä voisi kerta kaikkiaan olla mahdollistakaan, mutta nämä aktivistit vaativat itsenäisyyttä, ne olivat valmiita käyttämään väkivaltaa. Ja Suomen pyrittiin salakuljettamaan aseita ja räjähteitä tällaisia varten. Venäläisiä vastaan tehtiin iskuja, sandarmeja, siis käytössä venäläisiä poliiseja vastaan iskettiin, pommeja räjähteli ja niin edelleen. Erityisesti vuosina 1905-1906 oli tällainen kausi, jolloin Suomessa oli tämmöistä niin kuin poliittisesti motivoitunutta terrorismia, jos ajatellaan Venäjän valtion hallinnon näkökulmasta, niin verrattain paljon. Toki pommit paukkuivat ylipäätään Venäjän valtakunnassa ja väkeä ammuttiin siellä sun täällä. Tämä oli hyvin levotonta aikaa sitten muutenkin valtakunnassa. Nikolai Bobrikov oli pitkän linjan upseeri ja hallintomies Venäjän valtakunnassa ja hän oli näitä venäläisiä merkittäviä henkilöitä, jotka nimenomaan näkivät sen, että tällaiset alueelliset
piirteet, siis, jotka kytkeytyy siihen, että on erilaista hallintoa ja muuta vastaavaa, että nämä ovat Venäjän yhtenäisyyttä haittaavia seikkoja, että yhtenäinen vahva Venäjä on se, mihin on pyrittävä, ja se tarkoittaa sitten sitä, että kaikkialla on oltava mahdollisimman samanlainen hallinto, kaikkialla on oltava mahdollisimman samat lait käytössä, ja kaiken on oltava alisteista tälle Venäjän keskusvallalle. Ja käytännössä sitten tämän työkaluksi myös nähtiin sitten se, että ryhdytään venäläistämään näitä eri väestöryhmiä, että sitä kautta sitten saadaan myöskin Venäjästä yhtenäisempi, kun kielelliset vähemmistöt, jos se sulattaminen ei onnistu, niin ainakin oppivat sitten valtakunnan tavoille ja kielelle. Ja tietysti tätä palveli myöskin tämä asevelvollisuusjärjestelmä, jonka myötä ajatus oli sitten, että merkittävä osa miesväestöstä kutsutaan kaikkialla sitten asepalvelukseen. Ja Suomessa hän sitten pisti töpinöiksi. Suomen reissu oli myöskin Nikolai Bobrikovin näkökulmasta se hänen uransa viimeinen matka. Hänen toimensa olivat itse asiassa niin radikaaleja ja tehokkaita, että ne vähän hermostuttivat tuolla Pietarinkin suunnalla. Ja hetki ennen kuin Bobrikov murhattiin, niin Pietarissa oltiin jo tosiasiallisesti tultu siihen tulokseen, että eiköhän se ole aika siirtää Nikolai eläkkeelle. Mutta toisin kävi. Eugen Schauman oli puolestaan ylioppilas, virkamies ja aktivisti. Hänen isänsä itse asiassa oli senaattori, joka oli vastustanut näitä venäläistämispyrkimyksiä, ja Schaumanille itselleen tällainen radikalisoitumisen hetki oli vuosi 1900, kun Venäjästä tuli pakollinen oppiaine Suomen kouluihin. Tähän kytkeytyi myös se, että hänen isänsä erosi tuolloin senaattorin tehtävästä vastalauseena nimenomaan sille, että Suomea ryhdytään venäläistämään. Schauman alkuvaiheessa kannatti nimenomaan tällaista passiivista vastarintaa. Hän oli itse ollut oli senaatin virkamies ja niin sitä kautta tiesi, miten systeemi toimii, mutta kun nämä venäläisten toimet etenevät ja se passiivinen vastarinta ei johda sellaisiin lopputuloksiin, että ne oikeastaan niin kuin parhaimmillaankin vain pieniä viivästyksiä, ja käytännössä sitten, jos sitä kitkaa niin paljon tulee, että se oikeasti alkoi haitata hallinnon pyrkimyksiä, niin sitten venäläiset vaan ottivat homman omiin käsissä ja hoitivat homman maaliin, joten Schauman ja koko joukko muita tuli sen tuloksen, että tämmöisillä keinoilla ei voida kehitystä pysäyttää. Ja ajatus siinä, että miksi sitä ryhdyttiin tämmöisen kenraalikuvernöörin murhaan, niin siinähän nyt oli tietysti realismia olettaa se, että kyllähän sitä Venäjältä sitten uusi mies siihen hommaan löytyy, ettei se siihen jää, jos yksi mies ammutaan, mutta tämmöinen korkea-arvoisen viranhaltijan toisaalta surmaaminen, niin lähettää tietysti signaalin kenelle tahansa, joka Suomeen tulee, että kannattaa miettiä, mitä täällä tekee, ja toisaalta sitten, että niin kun, tämä voisi jopa lopettaa ne sortokaudet, tai ainakin saada sitten keisari Nikolai toisen huomion, että mietitäänpäs nyt, että mitä tässä nyt niin kun oikeastaan ollaan tekemässä. Bobrikovin murhan osalta oli käynnissä toinenkin hanke, ja Schauman oli näihin suunnittelijoihin myöskin yhteyksissä, mutta hänelle annettiin ensimmäinen mahdollisuus ja aikaraja, mihin mennessä pitäisi sitten toimia ja murhan tapahtua. Schauman myöskin suunnitteli tekoa pitkään ja teki testamentin, antoi kirjeet avattavaksi sitten, kun jotain merkittävää niin sanotusti tapahtui, jossa oli sitten kirje myöskin ihan keisarillekin, jossa hän kertoi tämän tekonsa motiiveista. Siis se oli huolella valmisteltu poliittinen salamurha, jossa sitten niin kuin Schauman pyrki hoitamaan myöskin se homman niin, että hänen jälkeensä sitten jäisi epäselvyyttä siitä, että miksi hän tekonsa oli oikein sitten ryhtynyt. Schauman surmasi Bobrikovin senaatissa ammutuilla laukauksilla, ja kenraalikuvernööri menehtyi seuraavana yönä. Schauman itse kuoli rikospaikalle, ja tämän jälkeen sitten heräsi valtava reaktio tästä näin tietystikin. Julkisesti piti olla hyvin varovainen, minkälaisia ilmauksia oikein tapahtuneesta tekee. Venäjän näkökulmastahan kyseessä oli kiistaton terroriteko. Suomessa taas sitten kauhua, iloa, ihmetystä ja niin edelleen. Mutta monissa piireissä tämä nähti nimenomaan tällaisen vapaustaistelun kulminaationa. Mutta mitä tässä muuten tapahtui, niin Venäjä oli tuossa vaiheessa aikamoissa kuohunnassa, ja Venäjä hävisi Japania vastaan käydyn sodan 1905. Valtakunnassa oli todella laajoja levottomuuksia, mellakoita, suurlakko.
pakko ja niin edelleen. Venäjän keisari oli ajautunut sellaisen tilanteeseen, että hän oli pakko tällaisen todellisen vallankumouksen uhan edessä suostua myönnytyksiin. Ja se tarkoitti käytännössä sitä, että Venäjää ryhdyttiin siirtämään kohti tällaista perustuslaillista hallintoa pois sieltä itsevaltiuden suunnasta ja luvattiin uudistuksia, joita valtakunnan eri alueilla oli vaadittu. Ja Suomen osalta tässä se olennainen seikka oli sitten se, että tuli tällainen niin sanottu marraskuun manifesti, jossa ote tuossa kuvassa, niin tämä päättää sen ensimmäisen sortokauden. Ja tietysti se huomioarvoisa seikka on se, että tämä nyt Japania vastaan sotaa joka tapauksessa salamurhasta riippumatta hävittiin, ne levottomuudet ja muut käynnistyivät tällaista riippumatta, niin se, että mikä tällaisen salamurhan vaikutus on, niin mitä todennäköisesti voidaan sanoa, että käytännössä tämmöinen symbolisesti merkittävä teko, joka lähetti Pietariin kyllä vahvan signaalin ja varmasti jokainen Suomessa toimiva Venäjän hallinnon virkamies sen sitten tiesi ja ymmärsi, mitä tämä käytännössä tarkoittaa, mutta ne suorat vaikutukset eivät tietenkään olleet sellaisia, mitä nämä aktivistit olivat toivoneet, vaan sortokaudet päättyvät sitten sen takia, että mitä tuolla Kauko-idän sodassa tapahtuu Japania vastaan sotiessa ja toisaalta sitten siinä, että miten Venäjän sisällä sitten kuohahti. Tämä Japanin akselihan itse asiassa liittyy sillä tavalla tähän Suomeen, että tämä mainittu vastarintaryhmä niin salakuljetti aseita ja räjähteitä Suomeen. Tosin suurin operaatio epäonnistui, kun salakuljetuslaiva ajoi Karille ja vain pieni murto-osa tarvikkeista saatiin maahan ja loput piti sitten räjäyttää, ettei kiinni jäädä. Niin tässä itse asiassa tätä tehtiin yhteistyössä Japanin kanssa. Eli suomalaiset olivat yhteyksissä Tukholmassa Japanin suurlähetystöön ja sitä kautta sitten japanilaiset tekivät yhteistyötä näiden Venäjällä toimivien erilaisten vallankumouksellisten ryhmittymien kanssa. Ja nämä suomalaiset myös hakivat sitten tukea myöskin tuolta Euroopan suunnalta näistä Venäjän eri ryhmien edustajilta, jotka asuvat valtakunnan ulkopuolella. Ja tämä Euroopan suunnan puuhastelu itse asiassa kytkeytyi sen Kauko-idän hommaan, että siellähän nähtiin sellainen tapahtuma, että puolalaiset onnistuivat organisoimaan tuhansien puolalaisten sotilaiden antautumisen ja siirtymisen japanilaisten puolelle tämän Venäjän-Japanin sodan aikana, koska siis nykyisen Puolan alueesta suuri osa kuului Venäjän keisarikuntaan. Mutta täällä oli siis yhteyksiä tuonne laajemmille alueille valtakunnan ulkopuolellakin ja niin edelleen. Murha itsessään siis ei mitään sortokausia päättänyt, mutta oli osaltaan sitten vaikuttamassa siihen, että minkälainen ilmapiiri oli. Ja tietysti sitä nyt ei voi väheksyä, että jokainen venäläinen virkamies sen tiesi tasan tarkkaan, että mikä se sitten riski niin kuin on sitten, ja se on pakko tietysti toiminnassa ottaa huomioon. Tämä Bobrikovhan ei ollut ensimmäinen Venäjän hallinnon kytköksiä oleva henkilö, joka murhattiin, ja niitä yrityksiä oli sitten ollut useampiakin sitten muita kohtaan. Terroristi vai vapaustaistelija? Tämähän on semmoinen jo kulunutkin toteamus, että toisen terroristi on toisen vapaustaistelija, koska sehän riippuu hyvin pitkälle siitä, minkälainen näkökulma halutaan ottaa. Jos me tarkastellaan tätä niin kuin Suomen näkökulmasta ja tämmöisen suomalaisen kansallisen kehityksen näkökulmasta, niin tässä oli kyse kamppailusta Venäjää ja venäläistämistoimia vastaan, pyrkimyksestä saada valtiolle itsenäisyys ja niin edelleen. Niin tällaisessa tilanteessa me voimme nähdä, että kyllä, diktaattorin valtaoikeudet saanut vieraanvallan edustaja, vieraanvallan työrukkana ja kasvot surmataan ja lähetetään se signaali tuonne Pietarin suuntaan, että tätä on luvassa, että vähintäänkin miettikää, että minkälaisia miehiä tänne lähetätte. No tässä kontekstissa Schauman, niin hänen ympärillähän se rakentui suorastaan tämmöinen henkilökultti sitten 1900-luvun alusta alkaen ja niin sanotun valkoisen Suomen aikakaudella hän on ihan ehdottomasti niin kuin sankari. Kun tämä ensimmäinen sortokausi päättyy, niin Schaumanhan itse asiassa sitten kaivetaan haudastaan pois ja haudataan sitten sukuhautaan, jonne hautaaminen ei tietenkään ollut mahdollista siinä vaiheessa, kun se olisi näyttänyt venäläisten näkökulmasta niin kuin hyvinkin epäilyttävältä ja epäisänmaalliselta toimelta. Siellä on hyvin komea hauta, jonne tänäkin päivänä sitten viedään seppeleitä ja kukkia. Ja Schauman ehdottomasti on tämmöisen isänmaallisen kamppailun
puolesta itsensä uhrannut patriootti. Toisaalta jos ruvetaan katsomaan sillä venäläisestä näkökulmasta, niin aivan selvä hommahan siinä on valtion virkamies, joka murhaa kenraalikuvernöörin tai tuossa vaiheessa entinen virkamies, ja hän on niin kuin sekä maanpetturi että terroristi. Siitä ei ole niin kuin epäilystäkään. Ja sitten jos me otetaan kolmas näkökulma, ikään kuin vähän neutraalimpi, ja ruvetaan miettimään, mitä tässä tapahtuu, niin terrorismihan on poliittisesti motivoitunutta väkivaltaa, joka kohdistetaan ei-sotilaallisiin kohteisiin pyrkimyksenä luoda pelkoa, kauhua ja sitä kautta vaikuttaa sitten siihen näiden poliittisten päämäärien toteutumiseen edistämällä tai vastustamalla jotain. Ja tämmöisen niin kuin terrorismin määritelmän näkökulmastahan tämä on aivan selkeästi tämä Schaumanin teko, niin kuin terroriteko. Siis huomioarvoisi, että nämä kaikki voivat olla niin kuin yhtä aikaa totta. Suomen vapauden puolesta itsensä uhrannut patriootti, terroristi sanan perinteisessä mielessä, tai venäläisestä näkökulmasta maanpetturi ja terroristi. Nämä kaikki näkökulmat voivat olla yhtä aikaa totta. Ja tänäkin päivänä sitten Schauman on oikeastaan kiistalainen hahmo Suomessa. Ja eri ihmisiltä kun kysytään kuka tai mikä Schauman oli, niin sehän oikeastaan on kytköksissä ei niinkään siihen, että olisi mitään epäselvyyksiä, erimielisyyksiä ikään kuin objektiivista tosiasioista, vaan siitä, että mikä narratiivi tässä on, mihin tämä teko halutaan kehystää. Ja sieltä voi jokainen itsellensä sen sopivan valita tai olla valitsematta tai hyväksyä, niin kuin allekirjoittanut hyväksyy sen, että tämä voidaan oikeastaan sitoa niin kuin useammasta eri näkökulmasta ja käsiin erilaiseen lopputulokseen. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaan. Tässä lopussa on sitten vielä joukko videoita, jotka kytkeytyvät vähän tähän laajempaan kontekstiin. Suosittelen niitä katsomaan sitten. Kiitos.